Moikka moi ja tervetuloa jälleen unboxing-videon pariin. Tällä kertaa me unboxataan maaliskuun klassiboksia. Ja jos unboxausvideot kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti tilalle mun kanavaa, koska tällä kanavalla unboxaillaan kosmetiikkabokseja ja jutellaan vähän kaikkea muutakin kosmetiikasta. Mutta maaliskuun klassiboksiin päästään tänään ja päästään katsoa, että mitä kaikkea täältä löytyy. Tää oli aika hauska, koska tää oli siis ruotsinkielinen tällä kertaa. Ja mie jo vähän säikähdin, että toivottavasti tää QR-koodin takana oleva juttu ei ole ruotsinkielinen. Ja se itse asiassa oli, mutta se onneksi tunnisti sen, että mie on Suomesta. Ja se vaihtoi ystävällisesti mulle suomenkielisen listauksen sinne, joten päästään lukemaan lisää maaliskuun glossiboksista. Glossiboksiahan pääset tilaamaan glossibox.fi verkkokaupasta. Mie laitan linkin tuohon alas. Se on sitten affiliate-linkki, eli jos tilaat sen kautta boksia, niin mie saan siitä pienen komission. Ja se tietysti sitten auttaa myös tätä minun kanavaa kasvamaan. 17.99 on kuussa, jos tilaa vuodeksi. Ja sitten jos haluaa semmosen jatkuvan tilauksen, minkä voi keskeyttää ihan milloin vaan, niin se on 20.99 kuussa. Ja se sisältää siis toimituskulut. Jokaisen boksin arvon luvataan olevan yli 50 euroa. Ja tänään me päästään kurkkaamaan siis maaliskuun glossiboksiin. Täällä lukee ruotsiksi jotain, mutta minun ruotsin kielen taito on erittäin heikoilla kantimilla. Osittain siksi, että asun Itä-Suomessa, missä hyvin harvoin tarvitaan ruotsia. Mutta ei se mitään, koska meillä on täällä myös suomeksi kerrottuna boksin sisältö. Ja maaliskuun glossiboksin aiheena on Dreamy Days. Ja jos tilaat 12 kuukauden boksin tällä hetkellä, niin saat kaupan päälle sen ystävänpäiväboksin. Ja me linkkailen tuohon sen videon, koska me on unboxannut sen myös täällä minun kanavalla. Ja se sisältö oli siis ihan todella hyvä. Eli suosittelen todella vahvasti sitä. Ja sen voi minun mielestä tilata siellä myös erikseen. Maaliskuulla on niin monenlaisia merkityksiä minulle. Se on odotuksen aika, jona unelmoin usein kevästä, kesästä ja valoisista illoista. Keväällä on erinomainen tilaisuus aloittaa uusi kauneusrutiini ja kaivaa vihdoin esiin blazerit, maksimekot ja värikkäät kengät. Oispa jo kesä, ihan oikeesti. Minäkin haluan yleensä käyttää romanttisempia värejä meikeissäni ja vaalentaa hiuksiani jollain tavalla. On selvää, että kyse on unelmanomaisista Dreamy Days-päivistä. Olemme laittaneet kuukauden boksiin muun muassa ihanan kasvuveden, joka virkistää ihoa hetkessä, sekä neutraalin vaaleanpunaisen huulituotteen hehkutetulta kanadalaiselta tuotemerkiltä. Mutta mennään sitten vihdoin viimeisen boksin sisältöön. Montakaan kertaa me olen sanonut, että mennään boksin sisältöön, eikä me olla menty siihen. Ensi vilkailu sulta näyttää tältä ja tää boksi tää tuoksuu kookokselta tai joltain ja mie en oo kookostuoksujen ystävää. Mutta ei anneta sen häiritä, mennään eteenpäin. Eli ensimmäisenä täällä on Nude Sticksin Magnetic Matte Lip Color sävyssä Blossom. Ja 24 ja 48 olisi 2,8 grammaa ja tässä on siis 2,5, eli melkein täysikokoinen. Ja katsotaan sitten tarkemmin, mitä tästä on sanottu. 3 käyttötarkoitusta yhdessä huulituotteessa, jota voit käyttää huulipunana, huulisävyytteenä sekä perinteisenä huultenrajauskynänä. Helposti levittävä tuote antaa saman peittävyyden kuin huulipuna ja sen intensiivinen väritulos kestää jopa 9 tuntia. Saat testattavaksesi tuotteen Blossom-sävyyn, joka on romaattinen ja neutraali vaaleanpunainen värisävy. Levitä huulille haluamallesi tavalla huulten rajauskynän tai huulipunan muodossa. Voit levittää tuotetta myös siveltimellä tai sormilla. Mistä tämä näyttää kyllä todella niin kuin nude-sävyltä. En tiedä pinkistä. No on se aika pinkki. Itse asiassa aika kivan sävyinen. Jotenkin tosi eri sävyinen kuin mitä tämä pakkaus niin kuin antaisi ymmärtää, mutta aika jees. Ja tosi liukuva ja semmoinen niin kuin pigmenttinen koostumus, siitä isot pisteet. Sitten täällä on I Want You Naked High Potential Face Toner, eli siis se kasvovesi. Ja 50 milliä olisi 55 euroa ja tässä on 30 milliä, tämän arvo on 39 euroa. Kasvovesi, joka virkistää ihoa, tasapainottaa sen pH-arvoa sekä tasoittaa ohuita juonteita ja ryppyjä. Sisältää useita aktiivisia ainesosia, kuten nikotiiniamidia, kofeiinia ja allantoinia. Kurkkuuute antaa kasvovedelle raikkaan tuoksun. Käytä kasvoveteenä ihon puhdistuksen jälkeen tai virkistävänä suihkeena päivän aikana. Aika hyvä semmonen, ihan pikkusen ehkä sitrusmainen tuoksu, mutta todella mieto.
mietotuoksu. Tykkään, kyllä. Pitää ehdottomasti testailla. Tätäkin just tuli siinä kuudipoksissakin se yksi semmonen kasvosuihke, että pitää nyt varmaan vähän testailla näitä niinku vuorotellen, että kumpi näistä nyt sitten olisi kivempi. Mutta tää on myös vegaaninen. Siitä myöskin pisteet. Ja minulle täysin tuntematon brändi. En oo koskaan ennen kuullutkaan, joten kiva päästä kokeilemaan. Sitten täällä on Espalta Overnight Glow Enzyme Peel, eli siis tämmöinen entsyymikuorinta, mutta siis pitäisikö tää jättää yöksi? Et entsyymikuorinta ja yöksi, niin kuulostaa todella hurjalta. Hellävaraisen kemiallisen kuorinnan suorittava kasvonaamio, jota levitetään kasvoille ennen nukkumaanmenoa. Tuotekoostumus sisältää hedelmäentsyymejä, jarrojuuresta saatavia AHA-happoja sekä vitamiineista ja omega-rasvahapoista koostuvan yhdisteen. Ainesosat korjaavat ja virkistävät ihoa yön aikana, ihosi tuntuu herätessä virkistyneemmältä ja energian täyteiseltä. Tuotteella on myös turvotusta vähentävä vaikutus, se vahvistaa ihon suojakerrointa ja suorittaa hellävaraisen kuorinnan. Levitä kasvoille ihonpuhdistuksen ja kasvoveden jälkeen 2 kertaa viikossa ihonhoitorutiinisi viimeisenä vaiheena. Ja 53 ja 45 olisi 30 milliä ja tässä on 15 milliä eli puolet siitä. Mie siis tykkään tosi paljon entsyymikuorinnoista. Mie lähtökohtaisesti en kasvoja koskaan kuori semmosilla rakeisilla kuorinnoilla, vaan nimenomaan entsyymikuorinnoilla. Mutta että se jätettäisiin yöksi, niin se tuntuu todella pelottavalta, mutta tietysti jos se nyt on suunniteltu yöksi jätettäväksi, niin ei sitä tietenkään ole laitettu niin vahvaksi, että se olisi jollain tavalla sitten tavallaan iholle epämiellyttävää tai liian rajua. Katsotaan, uskallanko mie käyttää. Niin kuin kiinnostaa, ehkä voisi ehkä silleen joku ilta ensin kokeilla tehtää sen illaksi ja sit katsoa, että miten se vaikuttaa tai tuleeko siitä jotain reaktioa ja jos ei, niin sit ehkä sen uskaltaa jättää myös yön yli. Mut tosi mielenkiintoinen tuote, siis Espalla on ihan super mielenkiintoisia tuotteita. Mut sit nämä loput tuotteet, mitä täällä on, niin ne ei löydy täältä, vaan täällä on siis nyt 3 sellaista tuotetta, mitä ei oo täällä listattuna. En tiedä, mistä se johtuu, koska täällä nyt niin kun pitäisi olla vielä Pikiltä semmonen toi, siis mikä tää on? Razor. Mikä tää on suomeksi? Siis höylä. Siis karvanpoistohöylä. Ja sitten Hugens Parisilta semmonen kasvojen kuorinta-aine ja Filorkalta Oxygen Glow Cream. Mutta niistä mitään täällä ei ole, vaan täällä on 3 muuta tuotetta, joten aika mielenkiintoista. Mutta käydään nää läpi. Mie nyt vaan sit luen näistä. Eli täällä on Zendiumin hammastahnaa. Ja mie luulen, että kaikki suomalaiset, jotka on joskus tilannut sitä, mikä oli aikoinaan Livbox ja Pettebox, niin ovat todella traumatisoituneet siitä, että siellä tuli hammastahnaa. Ja mien hammastahna on kyllä kieltämättä sellainen tuote näissä kosmetiikkabokseissa, että se on vähän yleensä ei kauhean suositeltavaa niin sanotusti. Mutta sellainen sieltä nyt kuitenkin tuli. Sitten täällä on Sassa Juanin Anti-Pollution Shampoo, eli siis shampoo. Ja minun mielestä tältä brändiltä on tullut aikaisemminkin joku, se oli ehkä hoitoaine. Ja minä mietin, että testasinkohan minä sitä. Mutta nyt en kyllä yhtään, ei ole mielikuvia, että onko edes testannut. Mutta laitetaan testausjonoon. Minä olen nyt ihan mielelläni kokeillut kaikkea erilaisia shampoita. Ja tässä on vaan tämmönen, että auttaa suojaamaan hiuksia niin kuin saasteilta. Hiuksia ja hiuspohjaa. Alright. Tästä ei oo sen kummemmin tähän mitään. Ja sit täällä on vielä Katineolta Radiance Enhancing Enzymatic Gommage. Elikkä siis onks tää nyt kans niin kuin entsyymikuorinta kasvoille? Ja tässä on sanottu näin, että levitä 2 viikossa kuivalle iholle, hiero 1-2 minuuttia, kunnes se muuttuu sellaiseksi nestemäiseksi, huuhtele vedellä. Ja tässä on AHA-happoa ja C-vitamiinia, ja tekee ihosta kirkkaamman. Joten aika mielenkiintoinen oli nyt tää loppu jotenkin vähän silleen, niin kuin, että mistä nämä tuli, että onko loppunut mahdollisesti sitten ne tuotteet, mitä on bokseihin pitänyt saada, ja sitten on pitänyt heittää sinne tilalle jotain. Mutta tällaiset sieltä sitten löytyi vielä lisäksi. Mutta tämä oli muutenkin tosi outo, koska tämä tuli ruotsinkielisenä toi boksi.
Ja sitten tämä sisältökin oli vähän tämmöinen hämmentävää. Mutta ei se mitään, sellainen oli tällä kertaa. Hei, jos tilaat glossiboksen, niin kerro mulle, mitä siunboksissa oli maaliskuussa. Koska minä haluan tietää, että onks muilla sit ollut kuitenkin ihan niinku normisisältö. Että sattuuko tämä nyt vaan jotenkin kummallisesti mulle. Eli tässä on maaliskuun glossiboksin sisältö. Mitäs tykkäsit sisällöstä? Minun lemppareita ehdottomasti toi huulituote, totta kai, koska se on meikkituote. Ja sitten toi kasvovesi oli kans tosi mielenkiintoinen. Noi kuorinnat on silleen, että haluan ehdottomasti testata, mutta on aina kuorintojen kanssa vähän silleen varovainen, koska minulla on aika herkkä iho. Hammastahna oli ihan silleen no, älä laita hammastahnaa yletyt bokseihin. Ja Sassa Juanin shampoota pitää testata. Minä olen aika varma, että olisikohan joulukalenterista tullut tommonen, joko ihan samanlainen tai sitten on saman brändin joku toinen tuote. Toivottavasti viihdyit videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!